Esimies, esimies, esimies tarvitaan. Työyhteisön prosesseja ohjaamaan. Esimies, esimies, paikalle tahdotaan. Ongelmia ratkomaan ja ruotuun laittamaan. Vuorovaikutus on reilassa, kyky vastaanottaa palautetta. Kannustaa ja palkitsee sekä palautteen antaa. Kun yhteisöä ahdistaa, sen pomo tuntee nahoissaan. Perustehtävän hän palauttaa, se pomon homma on. Esimies, esimies, esimies tarvitaan. Työyhteisön prosesseja ohjaamaan. Esimies, esimies, paikalle tahdotaan. Ongelmia ratkomaan ja ruotuun laittamaan. Mitä työntekijät odottavat esimieheltä ja mitä esimies odottaa työntekijöiltä? Oletteko keskustelleet asiasta työyhteisössänne? Pomo pitäisi kysyä, kuinka voin auttaa työyhteisöä suoriutumaan perustehtävästään. Mikään työyhteisö ei ole täysin itseohjautuva, vaan esimiehen tehtävänä on ohjata prosesseja, siis vahvistaa rakenteita ja yllätys, yllätys, rajapintoja. Esimies, esimies, esimies tarvitaan. Työyhteisön prosesseja ohjaamaan. Esimies, esimies, paikalle tahdotaan. Ongelmia ratkomaan ja ruotuun laittamaan. Vuorovaikutus on reilassa, kyky vastaanottaa palautetta. Kannustaa ja palkitsee ja palautteen antaa. Kun yhteisöä ahdistaa, sen pomo tuntee nahoissaan. Perustehtävän hän palauttaa, se pomon homma on.